Lähtöluettelo oli jälleen kovaa tasoa. Peugeotit olivat matkassa uusilla evoluutiomalleilla, ja Argentiinassa loukkaantuneen Ari Vatasen tilalla ajoi Ruotsin Kalle Grundel. Audi oli myöskin mukana uusilla siipiautoilla, jotka olivat todella rajun näköisiä. Kuskeina Mikkola ja Blomqvist. Henri Toivonen oli ensimmäistä kertaa viivalla Kostasmeraldan onnettomuuden jälkeen, ja toista 037 ajoi Markku Alén, joka muistelee mahdollisuuksiaan näin. Mä tiesin jo Jyväskyläänkin, että mä voin ekan päivänä johtaa, kun mä hulluttelen oikein huolella. Ja sen jälkeen mä tiedän, kun mennään ainakin pehmeille tänne Konneveden seudulle, että meillä ei ole mitään jakoa. Että mä ajetaan sen jälkeen toisesta kolmannesta sijasta. Että kyllähän se oli, mutta se, että kyllä se nosti tsemppiä. Heti ensimmäinen Laajavuoren pätkä muodostui ratkaisevaksi. Hannu Mikkola hujautti ulos ja tuli spoilerit roikkuen maaliin. Kalle Grundel päätti heti näyttää tallipäällikölle vauhtinsa, mutta se oli koitua kohtalokkaaksi niin kuvaajalle kuin Kallellekin. Matka kuitenkin jatkui. Markku Alén uhkui yritystä. Hänen täytyi heti pistää kaikki peliin, ja se myös näkyi. Henkka Toivonen oli pitkän ajotauon jälkeen pienessä ruosteessa, ja Kostasmeraldan onnettomuus oli vielä hyvin mielessä. Lanssia hujahti ojaan, ja aikaa kului. Mutta matka hänenkin osaltaan jatkui, tosin taka-ajajan asemassa. Kun ensimmäinen päivä oli takana, oli Markku pitänyt sanansa ja saapui kisan kärjessä tauolle. Mies oli joutunut ajamaan kaikkia riskejä uhmaten. Takana tulivat sitten nelivetomiehet järjestyksessä Salonen, Blomqvist, Mikkola ja Juha Kankkunen, joka aloitteli hienosti 5. Seuraavana aamuna oli sitten Hannu Mikkolalla ongelmia. Auto ei käynnistynyt tauolta ja tilille napsahti AT-pinnoja. Salosella oli pelissä paljon. Hänellä oli mahdollisuus varmistaa niin automerkkien kuin henkilökohtainenkin maailmanmestaruus täällä. Niinpä Timo kipusikin väkisin kärkeen, Stig Blomqvistin seuratessa 2. Juha Kankkusen matka päättyi tälle toiselle lenkille. Alussa epäonnistuneet Grundel ja Toivonen olivat vahvassa nousussa. Kun iltapäivällä tultiin Laajavuoreen, johti Salonen edelleen, ja hänen pahin uhkansa MM-sarjassa, eli Stig Blomqvist, oli toisena. Markku Alén taisteli raivon vallassa. 037 ei tämän kovempaa enää pystynyt ajamaan, ja miehen kommenteista paistoi uskomaton tsemppi. Salonen, perkele, sitä aletaan hyppiä. Mä oon ihan valmis, että mä oon oppinut ajantaa, niin nyt Kalevi saa tuhoa mitä vaan, niin aina saat turkkiin, ei auta mikään enää. Mennään, me nähdään Keijo. Joo, terve. Kisan edetessä kärki pysyi edelleen samanlaisena. Ainoastaan 4. ajavalla Mikkolalla oli konehuolia. Huolto sai kuitenkin hetkeksi tehot kohdalleen, ja silloin näytti Hannu kuka on kuka. Hän täräytti Ouninpohjan 13 sekuntia nopeammin kuin Alén edellisenä iltana. Aika 11.35 jäi historiaan. Keskinopeus oli 127,3 kilometriä tunnissa. Näin muisteli Hannu tuota uskomatonta aikaansa jälkeenpäin. Silloin kun mä ajoin S1, ajoin Jyväskylän Ouninpohjan, mä tiesin, että koneessa oli häikkää ja me oltiin käyty ulkona, että mä olin menettänyt sinne 1-2 minuutin ja raivopäissä, niin sitten ajattelin, että vedetään nyt ainakin toi niin sanottu kotipätkä, se kun osataan, niin se meni kyllä niin kovaa niin lautoilla, kun niissä oli semmoiset tehot, että tuntui välillä, että ei istu niin kuin autossa sisällä ollenkaan, että on niin kuin ulkopuolella kokonaan ja vauhdit on valtavat ja kiihtyväiset valtavat ja silloin niin saatiin käyttää siipiä, niin mitä kovempaa ajoi, se painoi sen kovempaa maahan ja se tuntui, että siellä raja ei löydy ollenkaan vastaan ja siinä kun noustiin viimeistä mäkeä ylös, niin Aarne sanoi mulle, että se joka ajaa kovemman tämän pätkän, niin hän antaa haalarinsa. Että se oli, niin mä katsoin, että aika paljon Aarneelta sanottu. Muutamaa pätkää myöhemmin väsyi Audin kone lopullisesti ja Hannu siirtyi katsomoon. Salonen jatkoi varman vakuuttavasti kärjessä. Alén oli sutaissut kerran uloskin, mutta oli edelleen 3. Per Eklund oli nyt noussut Hannun keskeytettyä 4. Mutta sijoilla 5 ja 6 käytiin raivokasta taistelua,
Henkka Toivosen ja Kalle Grundelin välillä. Kuskit alkoivat olla jo aika väsyneitä. Tuohon aikaan lauantaina ajettiin koko pitkä päivä. Sitten oli lyhyt tauko Aulangolla, josta matkaa jatkettiin taas yötä myöten kohti Jyväskylää. Kilpailun hurjin taistelu käytiin viimeisellä pätkällä, Henkan ja Kalle Grundelin välillä. Kaksikko lähti matkaan tasasekunneilla, mutta maalissa oli Henkka 2 sekuntia edellä ja sai 4. paikan. Kolmanneksi ajoi Markku Alén ja kakkoseksi Stig Blomqvist, mutta sekään ei riittänyt pitämään ruotsalaista MM-taistelusta mukana. Voittaja oli Timo Salonen, joka näin ensimmäisenä nelivetokautenaan varmisti itselleen ja Peugeotille maailmanmestaruuden, kun jäljellä oli vielä 2 osakilpailua. Audi kehittyi aika huimasti ja tuli niin kutsuttu superauto eli S1. Kehittykö jo vähän liikaa siihen? No tehot lähti niin kuin pois käsistä. Siinä se probleema oli B-ryhmä. Minkälainen se oli ajaa sitten? Hieno auto ajaa. Sitten kun tuli se insinööri kuin Basse tuonne Audi Sportille, joka on nyt Audi Sportin johtaja, niin hän on varmaan taitavin insinööri, mitä mä oon tavannut tässä vuosien varrella. Ja hän rakensi sen S1 sitten näillä siivillä ja muilla niin kuin stabiiliksi ajettavaksi. Eihän me mitään muuta probleemaa sen auton kanssa ollut muuta kuin, että kun me oltiin kiinni tässä normaalissa auton suunnittelussa ja normaalissa konseptissa, me ei voitu mennä, vaikka meillä oli prototyyppi kyllä keskimoottoriauto, että kyllähän me kaikki tiedettiin, että jos saa auton ihan nollasta tehdä, niin tuskin sitä laittaa sitä moottoria vielä vaihdelaatikon etupuolelle. Mutta kun se oli se konsepti, mitä meidän piti käyttää, niin se aiheutti sen, että se oli pikkasen ajatteli aina ennen kuin se kääntyi ja se painon jakautuminen oli vaikea saada kuntoon. Mutta kyllä se hieno auto oli ajaa ja varsinkin sitten tämmöinen määrätön teho niin tekee sen vielä helpommaksi.